aika historiallinen vuosi ollut siinä, että miten joukkuelajit on tehnyt yhteistyötä. Että periaatteessa sillä huippu-urheilun muutostyön käynnistyksellä niin jatkettu palvelujen osalta ja yhteinen ymmärrys on kyllä kasvanut vuoden aikana niin paljon. Että aika eri lähtökohdista lähdettiin vuosi sitten liikkeelle ja se, että ollaan päästy tähän pisteeseen hyvässä yhteisymmärryksessä, nimenomaan lisääntyneen ymmärryksen kautta, niin se on ollut hieno asia. Tämä on hyvä lähtökohta. Joukkuepelien kolme yhteistä painopistettä. Ne löytyy aika helpolla. Jokaisella lajilla on tietenkin menossa vahvat omat kehitysprosessinsa koko ajan. Mutta niiden lisäksi me löydettiin kolme yhteistä aluetta, mikä koettiin semmoiseksi, että me voidaan kaikki saada toisiltamme paljon ja viedä yhteisesti niitä alueita eteen. Ensimmäinen oli peli. Kaikki mikä liittyy peliin. Peli yhdistää näitä lajeja. Ja oikeastaan peli on kaiken tekemisen lähtökohta. Me puhutaan koko harjoitusprosessista. Niin kaikki lähtee pelistä. Ei lähde yksittäisistä ominaisuuksista, vaan lähtee sen pelin kokonaisuudesta. Ja elämä oikeastaan, tai peli on oikeastaan elämä pienoiskoossa. Eli todella hyvä kasvualusta taas elämään. Pelissä tapahtuu kaikki ne oikeastaan elämän tunnealueet, mitä voi tapahtua. Ne tapahtuu paljon lyhyemmässä aikajaksossa. Suuret voitot, menestyksen hetket ja äkkiä taas ollaan hakemassa vauhtia alempaa. Ja se on hyvä kasvupohja elämää varten. Parempaa peliä joka päivä. Se leikkaa kaikki tasot lapsista huippu-urheiluun. Se leikkaa seuratason, aluetason, kansainvälisille kentille. Meillä on joka päivä, niin me voidaan vähän joka tasolla parantaa. Toinen iso yhteinen asia oli valmennusosaamisen kehittäminen. Me voidaan sanoa, että valmennusosaaminen on ollut suomalaisen urheilun vahvuus. Ja joukkuelajien osalta sitä halutaan entisestään vahvistaa. Ja taas huippu-urheiluyksikön linjausten mukaisesti urheilijakeskiö. Jos tässä isossa keskustelussa ollaan koko ajan, sanotaan rakennepuolella, resurssipuolella, pyritty siihen, että urheilija on keskiössä, voimavarat kohdistuu urheilijaan, niin myös valmennuksessa urheilija on keskiössä. Eli semmoinen iso lähtökohta, urheilijalähtöinen valmennus. Pyritään ottamaan myös urheilijan henkiset voimavarat käyttöön siihen kaikkeen tekemiseen. Se on ehkä semmoinen yksi iso perusajatus. Ja sitten tämäkin liittyy hyvin läheisesti huippu-urheilun muutostyön linjauksiin. Myös huippu-urheilu tai lastenurheilu, nuortenurheilu kuuluu huippu-urheiluun. Ja meillä on kova huoli tämän ryhmän kanssa ollut lasten ja nuorten liikunnasta ja urheilusta. Määrästä ja monipuolisuudesta. Ajatellen yhteiskunnallisesti, äsken kerrottiin kuinka iso ryhmää suomalaiset joukkuelajit liikuttaa. Niin. On iso yhteiskunnallinen merkitys liikunnan kautta terveyden ylläpitäminen. Mutta toisaalta myös huippu-urheilun kannalta me ollaan huolissaan siitä, että ne pohjat, mitä ehkä tällä hetkellä tulee lasten ja nuorten kautta siirryttäessä sitten huippu-urheiluun, niin ne ei ole riittävät. Meidän pitää ponnistella myös lasten ja nuorten urheilun osalta liikunnan määrän ja monipuolisuuden osalta.